Moro. Terveisiä Kanadseista. Mä oon Tere Sammalahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Ensimmäinen kuukausi limuvina holokaustia on takana ja tulokset on maltillisen positiivisia. Mutta tosiasia on se, että normin purussa on vasta raapastu kevyesti pintaa ja työtä on vielä reilusti jäljellä. Esimerkiksi Helsingin Sanomien uutisartikkelissa haastateltiin virolaisia Veikoa ja Tarmoa, jotka trokaa pääkaupunkiseudulla Latviasta kärrättyä alkoholia janoisimmille yynkähmyssä taivaltajille. Yksilövapauksien perusteeton rajoittaminen luo taloudelliset kannustimet pimeiden markkinoiden syntymiseksi. Kuka olisi uskonut? Mä toivotan Veikolle ja Tarmolle mitä parhainta menestystä liike-elämässä ja heidän työnsä osaltaan vapauttaa suomalaisia keskushallinnon kahleista asiakas kerrallaan. Monissa maissa, joissa ihmiset ei vapaaehtoisesti anna poliitikkojen kääriä sielujaan piikkilankaa, olisi tällainen sääntelyn ehdottaminenkin poliittinen itsemurha. Mutta Suomessa lisärajoituksen vaatiminen vaan sementoi politbyron pyrkyreiden aseman puoluekoneistonsa turvaamissa ja poliittisin perustein jaetuissa viroissa, kuten THL:n ja muiden raittiusseurojen kohdalla on jo nähty. Alkoholipolitiikassa ja monessa muussa asiassa meidän suomalaisten pitäisi kuunnella enemmän sitä sisäisen vapauden kaipuumme ääntä, jonka niin moni on onnistunut kahlitseen alitajuntansa itävaltalaiseen kellariin. Jokaisessa meissä asuu vapausaatetta rakastava liberaali, joka yleensä päästetään kahleista vasta Suomesta poistuessa. Me suomalaiset ollaankin loppujen lopuksi aika vinkkeitä otuksia. Me ollaan kansainvälisiä, matkustellaan paljon ympäri maailmaa, etsimässä uusia kokemuksia ja avartamassa maailmankuvaamme. Kantakapakassa, illaistujaisissa, kahvipöyvissä, nettipalstoilla, missä lie, me ylistetään aivan aiheellisesti, kuinka hienoa on käydä ulkomailla katsomassa eri kulttuureita. Samalla me manataan, kuinka kotona kaikki on kiellettyä, eikä mitään saa tehdä kysymättä erikseen lupaa virkamieheltä. Tästä huolimatta suomalainen äänestää eduskuntavaaleissa kerta toisensa jälkeen valtaan niitä samoja vanhoja ehdokkaita ja poliitikkoja, jotka on kuohineet tämän kansan omista vapauksistaan. Ulkomailla käydessä me suomalaiset nautitaan ympäri vuorokauden auki olevien katukeittiöiden ruuista ja toiset punaisten lyhtöjen alueen tarjonnasta. Yökerhossa meni aamu 8 ja oli niin perkulee hauskaa kerrankin irrotella kunnolla. Aurinkorannalla tarjoilija toi limua rantatuoli asti ja pissen tai jäätelö sai kylmälaukun kanssa kiertävältä myyjältä. Lähikaupassa hinnat oli kohtuulliset ja illallisviinitkin sai lähikaupan hyllyltä. Kyllä kelepas rentoutua ja lapsetkin tykkäs olla. Tippiäkin ostovoimaköyhä suomalainen antaa aivan mielellään, kun palvelu on hyvää ja hinnat on kohtuulliset. Käytiin kuule paikallisella viinitilalla, panimolla tai tislaamolla ja pitihän sieltä ostaa tuliaisiksi jotain sellaista, mitä ei alkosta saa. Oli siellä kyllä niin helvetin hienoa, ei ollenkaan niin tiukka piposta kuin meillä Suomessa. Hotellissa tosin ei ollut hissiä. Naapurissa mesottiin sunnuntai-aamulle asti. Sille ihanalle paratiisisaarelle nousti hyppäämällä vyötäröön myöten rantaveteen rinkkapään päällä. Ja muutenkin asiat tehtiin vähän eri tavalla kuin kotona. Yhtenä päivänä oli vatsa vähän sekaisin ja basarista kesämökille ostetut 2 € sandalit hajosi ennen elokuuta. Taksikuskin tai basarimyyjän kanssa tinkiminen oli aluksi vähän vaivaannuttavaa, mutta markkinahintoihin pääsi käsiksi parissa päivässä ja huonolle tarjouksille oppi nopeasti sanomaan ei. Sitä oli vähän niin kuin oman nokkeluutensa varassa ja tunsi itsensä kerrankin aikuiseksi. Ja niin, lomakaupungissa oli myös karnevaalit, joissa soittoja, tanssiryhmät kiersi kaupunkia myöhään yöhön ja muutenkin elävästä musiikista saatiin nauttia iltaisin hotellin, rantabaarin tai boulevardin terasseilla istuessa. Monisatavuotisen kaupungin arkkitehtuuri olisi jaksanut katsella toisenkin viikon, kun vanha kaupunki kohtasi lasiset pilvenpiirtäjät tavalla, joka saisi kotimaan museo ja kaavoitusviranomaiset laskemaan alleen. Värikkäästä lähiöstä käytiin katsomassa vapaana kukkivaa taidetta, katukauppiaita, ravintoloita ja muita kaupungin osalle leimallisia erikoisuuksia. Sekä tietysti paikallisten ihmisten elämänmenoa. Eläkkeellä sitten muutetaan sinne nauttimaan elämästä. Oli se niin jumalattoman rento ja hieno paikka, että kuule uskokkaan.
Näitä lomatarinoita suomalaiset kertoo satoja tuhansia joka vuosi. Mutta kotimaan kamaralle astuessaan liian monelle suomalaiselle kuitenkin tapahtuu jotakin. Elämisen ja yrittämisen vapaudesta, monipuolisesta arkkitehtuurista, kohtuullisista hinnoista ja elävästä kulttuurista nauttinut suomalainen muuttuu sääntelyä, holhousta, verotusta ja kiusaamista rakastavaksi sadomasokistiksi, jolle kieltäminen, rajoittaminen ja pakottaminen ovatkin yhtäkkiä elämää ohjaavia jakamattomia arvoja. Voiko tuossa tulla ripuli, humala, maksakirrosi, nälähätä, konkurssi tai ydinsota, jos kotimaassa saisi toteuttaa yksilön vapauksiaan tavalla, joka ulkomailla nosti onnenkyynelet silmiin. Tästä kaikesta me äänioikeutetut saadaan kiittää ihan itteemme. Me ollaan omalla äänestyskäyttäytymisellämme synnyttäneet hirvittävän määrän tarpeetonta sääntelyä, jonka myötä vastuu omilla aivoilla ajattelusta, normaalista sosiaalisesta kanssakäymisestä on ulkoistettu poliitikoille ja virkamiehille. Meidät on säikytelty pelkäämään yksilön vapauksia neuroottisesti, vaikka ulkomailla käyessämme me nautitaan siitä, ettei meitä olla pitämässä jatkuvasti käestä kiinni. Mä ennustin viime eduskuntavaalien alla paljon heikompaa norminpurkukehitystä, mutta ilahduttavasti kaupan aukioloaikojen ja alkoholilain suhteen hallitus on lunastanut pitkän liudan lupauksia. Kerrankin on ollut ihan mukavaa olla edes hieman väärässä. Mutta nämä norminpurkutalkoot on vasta alussa ja miljoonat suomalaiset odottaa edelleen vapautusta omista kahleista. Tietysti joku hairahtuu polulta, tekee hölmöyksiä tai esimerkiksi kehittää itselleen tuhoisa addiktion. Mutta se on ikävä kyllä vapauden hinta. Aivan samoin kuin vuolenta opetteleva lapsi viiltää varmasti jossain vaiheessa sormeensa. Tai kalastamaan opetteleva oppii nopeasti irrottaan kouku omasta nahastaan. Ja lasketteluharrastajalla saattaa joskus käydä polvilumpio pois paikaltaan. Nämä tapaukset on tietysti valitettavia, mutta osa oppii virheistä ja heitä, jotka ei opi, tulee tietysti tukea ja auttaa, jos he apua tarvitsevat. Vähemmistön aiheuttamat ongelmat ei kuitenkaan voi tällä tavalla toimia perusteena valtavan enemmistön yksilönvapauksien rajoittamiselle. Vaikka alkoholilain muutos oli ihan kiva juttu, niin se oli silti pientä näpertelyä siihen nähden, kuinka paljon työtä meillä on vielä jäljellä niin alkoholilaissa kuin niin monessa muussakin yhteiskunnan osa-alueessa. Esimerkiksi elintarvikkeita myyvän liikkeen tulisi voida myydä mitä tahansa alkoholituotteita haluavatkaan. Anniskelu- ja myyntiajat tulisi vapauttaa ja poistaa kokonaan niin kaupoilta kuin ravintoloilta. Alko pitäisi lakkauttaa ja kotona pitäisi saada tehdä omaan käyttöön just sellaista alkoholia kuin itse haluaa. Työmarkkinapolitiikkaan, verotukseen ja laillistettuihin kartelleihin ja niin moneen muuhun asiaan ei yhdellä videolla edes ehdi pureutu. Mutta oli miten oli. Suomalaiset elää maltillisesta alkoholilain vapautuksesta huolimatta tiukasti säännellyssä työleirissä. Nämä olutkulakien aidat on kaadettava ja aikuisia ihmisiä on Suomessakin alettava kohtelemaan aikuisina, täysivaltaisina, oman onnensa seppinä. Me ollaan kansainvälisiä ja me keskustellaan tulitte siihen sitten juttelemaan. Yökerhoissa meni aamu 8 ja oli niin perkuleen hauskaa kerrankin irrotella kunnolla. Aurinkorannoilla. Mutta kun vittu mennään jostain vähän kauan. Tässä saatu.